TENS eli transkutaaninen elektroneurostimulaatio on kivunhoitomenetelmä, jota käytetään kroonisten lihaskipujen hoidossa. Seuraavassa opetusvideossa näytämme, miten TENS-laitteita käytetään. Laitteiden mallit vaihtelevat, mutta toimintaperiaate ja hoito-ohjeet ovat samat. No niin, päivää. Me ollaan nyt täällä vähän miettimässä, että miten hoidettaisiin tätä teidän kroonista alaselkäkipua. Siihenhän on jo monenlaisia hoitoja kokeiltu, mutta ei ole vielä löytynyt apua. Ja tällä kerralla kokeillaan sellaista TENS-hoitoa. Tämä hoito auttaa noin puolelle potilaista, eli voidaan nyt toivoa, että te nyt sitten kuuluisitte siihen onnelliseen puolikkaaseen toivottavasti. Ja tämä TENS-hoito on sellaista, että sitä voidaan antaa tosiaan esimerkiksi näin kroonisissa alaselkäkivuissa tai jos on vaikka iskiäskipu tai esimerkiksi niska, hartia, selän kipu. Ja tämä perustuu sellaiseen asiaan, että kun teillä on sitä teidän tapauksessa alaselkäkipua ja sitten sieltä kipuhermot välittävät sitä viestiä, sitä kipuviestiä aivoihin, niin siinä kipuhermojen vieressä on myös muita hermoja. Ja tällä TENS-hoidolla annetaan semmoisia sähköimpulsseja näihin muihin hermoihin. Ja sitten kun niitä impulsseja menee tarpeeksi usein, niin se vähän niin kuin täyttyy se selkäydin niistä impulsseista ja se kipu ei sitten pääse etenemään sinne aivoihin asti. No, sattuuko tämä hoito? Ei, tämä hoito ei satu, että se pitäisi tuntua semmoiselta miellyttävältä kihelmöinniltä siellä alueella, mihin sitä annetaan. Ja tässä on muutamia semmoisia asioita, mitä pitää ottaa huomioon. Eli ensinnäkin, oletteko te raskaana? En ole. No, hyvä. Entä onko teillä sydämen tahdistinta? Ei. No hyvä. No minkälainen teillä on sitten, kun teille annetaan tänne alaselkään sitä hoitoa, niin onko teillä iho ihan kunnossa? Ei ole mitään? Ei siellä pitäisi mitään ihoa olla. Joo, hyvä. Eli teidän tapauksessa voidaan sitten tätä hoitoa antaa. TENS-elektrodeja ei myöskään saada laittaa kaulan etuosaan, koska karotishermojen ärsytys voi johtaa kurkunpään ja lihasten kouristeluun ja tätä kautta hengityksen ja verenpaineen säätelyhäiriöihin. Myöskään elektrodeja ei saa laittaa puudutetulle iholle tai suoraan luun päälle, eikä silloin, jos kipu on erityisen kovaa. No niin, mutta minä vähän esittelen tätä laitetta. Elikkä nämä on tällainen pieni laite, josta lähtee näitä monennäköisiä johtoja, josta tämä sähköimpulssi sitten tulee. Joo. Sitten on tämmöiset 4 elektrodia, jotka nyt teidän tapauksessa laitetaan tuonne alaselkään ja näistä sitten näiden kautta nämä sähköimpulssit välittyvät. Elektrodit voidaan asettaa myös triggerpisteisiin, akupunktiopisteisiin tai kipualueen peilikuvalle, jos kipu on erityisen kovaa. No niin, mutta jos sopii, niin käydään tähän makuulle ja minä sitten nyt laitan nämä oikealle paikalleen ja voimme sitten antaa tätä hoitoa ja samalla sitten kerron vähän tarkemmin, että mitä sitten itse siellä kotona tätä käytätte. Selvä. Voiko niitä käyttää useamman kerran, niitä elektrodeja? Kyllä voi. Olipa hyvä kysymys. Eli tässä on tämmöinen läpyskä, missä näitä kannattaa säilyttää. Täällä toisella puolella lukee no. Älä laita tälle puolelle niitä, vaan tälle puolelle, missä lukee on. Ja nämä kestävät kyllä useita kuukausia käytössä, jos näitä hyvin hoitaa. Esimerkiksi jos tuntuu, että nämä eivät tartu iholle, niin voi vähän vedellä kostuttaa ja sitten laittaa. Selvä. Kyllä. No niin. Elikkä nämä laitetaan sinne kipualueelle. Voitte sitten itse kotona aina vähän tunnustella, että mikä nyt olisi se hyvä paikka. Mutta täällä teillä tuntuu sitä kipua. Kyllä. Ja tänne laitan nyt selkärangan molemmille puolille. Tänne alemmas 2 ja sitten vähän ylemmäs 2.
Täällä on merkitty näin väreillä. Huomaatte, että täällä on tämmöinen punainen ja musta elektrodi. Niin laitatte sillä lailla, että selkärangan molemmille puolille tulee sekä punainen että musta. Selvä. Ja tässä TENS-hoidossa on 3 eri tasoa, eli voidaan antaa tällaista korkeataajuista hoitoa, sitten voidaan antaa semmoista välimuotoista eli burst-hoitoa ja sitten matalataajuista hoitoa. Ja tämä matalataajuinen hoito on se, mikä yleensä auttaa näissä kroonisissa kiputiloissa. Mutta me ei voida ihan heti suoraan antaa sitä, että elimistö tottuu, vaan aloitetaan tällä korkeataajuisella hoidolla. Ja käytät sitä muutaman päivän, 2 päivää esimerkiksi kotona. Sen jälkeen käytät 2 päivää burst-hoitoa ja sitten voit siirtyä tähän matalataajuisen hoitoon. Ja sitä sitten jatkaa siitä eteenpäin. Kuinka monta kertaa päivässä tätä hoitoa pitäisi antaa? No 2-3 kertaa päivässä ja voit itse valita tietysti sen parhaan ajankohdan. Kunhan muistat, että tämä täytyisi olla sellainen lepohetki, että ei mitään kovaa fyysistä aktiviteettia silloin. Voit esimerkiksi lukea hyvää romaania tai katsoa elokuvaa. Ja puoli tuntia-tunti aina kerrallaan. Ja tosiaan säännöllisesti. Ja nyt kokeillaan ensin tätä hoitoa 2 viikkoa ja sen jälkeen sitten voit kertoa, että auttoiko tämä. Jos hoidosta tuntuu olevan hyötyä, niin sitten sitä jatketaan jopa vuosia, että vähän sen mukaan minkälaiset vaikutukset tästä tulee. Selvä. Ja nyt minä annan teille ensimmäisen hoitokerran, tosiaan tätä korkeataajuista hoitoa. Ja säädän ensin tätä laitteesta korkeataajuisen hoidon ja sitten laitetaan vähitellen tehoja lisää. Ja sanokaa sitten, kun rupeaa tuntumaan kihelmöintiä. Nyt alkaa tuntua sellaista tuntemusta. Joo, hyvä. Eli se on nyt sitten oikealla tasolla. Ja tällä tasolla pidetään sitä nyt sitten se puolesta tunnista tuntiin. Ja toivotaan, että tämä teidän kohdalla auttaa tämä hoito. Selvä.